ignition, cold like 0 degrees. I'm out the cage, gotta let out the beast. Revolutionary, gotta let out the streets. Locked in a cage, I'ma let out the, let out the, let out the. Wake up, get out the sheets. We came for one man, forget my peace. You take the west, I take on the east. I'ma put him in a cage, never let out the, let out the, let out the, yeah. No niin, morjesta kaikille ja tervetuloa Wild Speedersin JD Rough Lovers -autotapahtumaan. Yksityistilaisuus, joka on täällä Vantaa-sirkuitilla aivan vieressä lentokenttää, siis Helsingin lentokenttää. Tosiaan tästä voidaan lähteä liikenteeseen, että tästä kuten näette, niin porukka on vieläkin erittäin paljon. Tässä on palomiehiä ja aloitetaan meidän omasta grilli-, myynti-, koju- ja infopisteestä. Tässä on Kari hoitamassa Keravan pihvituvalta pihveä ja hoitaa tätä erittäin tehokkaasti. Ja valitettavasti miehellä ei välttämättä ollut edes yhtäkään taukoa, mutta eiköhän mies pärjää siinä. Kahvila joo. Ai kävitsä? Kahvila joo. No niin. Mitä lakisääteiset noudattaa? No niin. Mites tapahtuma sujuu sun puolesta? Sä et vieläkään kertakaan päässyt katsomaan. No en ole päässyt katsomaan, mutta et... Kyllä se tässä töitä tänne on tultu tekemään. No niin, joo, kyllä. Et tosiaan hän hoitaa niinku oikeasti edustavinta ja kovaa duunia tässä koko ajan. Tässä on meidän info kautta myyntipiste. Siellä me myytään paitoja, ne on lähtenyt myyntiin. Tuossa on koko ajan ollut koko päivän tapahtumaan jonoa. Tosta saadaan tarroja. Tässä myydään ihan tarroja ja niitä löytyy kaikki näköisiä tarroja tästä. Ja tässä on sitten onnen pyörä, joka on aika mielenkiintoinen, että tästä saa pyöriteltyä sitten onnen pyörää ja tosta saa sitten kaikki näköisiä palkintoja voitettua. Yeah, feel like John Moran. Need a triple double. Told him check the stats. Yeah, I got a couple. I don't drop the ball. Now I never fumble. I'm the MVP. Now I feel like Russell. Feel like John Moran. Need a triple double. Told him check the stats. Yeah, I got a couple. I don't drop the ball. Now I never fumble. I'm the MVP. Now I feel like Russell. Yeah, I need it now. Told him on the lay. I've been moving dog. Joo, tosiaan emme häiritse sitä enempää porukkaa. Ne hoitaa oman hommansa niin kuin todella hyvin ja edustavasti. Mä en viitin edes koskea niille, eikä keskustella niiden kanssa, koska ne oikeasti, ne painaa duunia. Mä kumminkin huolehdin siitä, että porukka saa taukoja. Tässä kuten näette, niin porukka on aika paljonkin tässä ja tälle sitten mennään ja täällä viihdettä pidetään aika hyvin kunnolla, että porukka on todella paljon tullut ja nythän me lähdetään tutustumaan sitten muihin porukkaan. Tässähän me on Canyon Couple vielä tässä paikan päällä ja tuossa on sitten Jannaden auto, aika hyvin tehty ja itse asiassa virallinen meidän tapahtumajuliste on otettu juuri tästä autosta vanteista, joka oli aikaisemmin teipattu eri väriseksi. Nyt se auto on tän näköinen. Et aika hyvin se on rakentanut sitä ja tässä on sitten jotenkin muitakin seuraavia autotapahtumia, missä hän on mukana. Tosiaan aika hyvin tehty tämä auto ja päätettiin laittaa se auto tähän. Ja Matt for Cars tuli tänne edustamaan juuri vaihtokaupasta tullutta autoa ja se auto on niin hyvän näköinen ja se on myöskin superauto teeman mukainen, niin tää ehdottomasti mä hyväksyn. Ehdottomasti tulee vaan tervetuloa ja se sai parhaimman paikka, koska otin yhteyttä etukäteen. Joo, tosiaan Canyon Couple, nuori pariskunta. Oteeko se pariskunta? Joo, ollaan me pariskunta, sehän nimessäkin on Couple. No niin, loistava. Että hyvin parisuhteet toimii, kun yhdessä teette hyvin duunia. Paljon hyvää tekemistä parisuhteessa kyllä. No niin. Tässä ne ensimmäistä kertaa ovat itse asiassa täällä markkinoilla ja aloittivat meidän tapahtumalla. Että ootteko se mistä päin tullut? Me ollaan Pyhtäältä, eli tosta Kotkan vierestä tultu tänne. No niin, joo. Ja hyvin ajoissa tulitte paikoille ja saitte paikat järjestykseen. Ja, mutta kiva, kun olette tässä. Ja kiitos. Sitten toivotaan, että tulevaisuudessa sitten olette muissakin tapahtumissa ja sitten pääsette myymään lisää. Että minunhan periaatteena on tietysti tukea nuoria yrittäjiä. Se on hauska sellainen, mitä voi yhdistää niin sanotusti harrastusta myös bisnekseksi. Joo, se on totta kyllä.
tää on ollut hyvä mahdollisuus päästä tänne myymään niinku omia tuotteita ja siis kun tässä saatat mainostusta ja kaikkea, niin tää on ollut erittäin hyvä mahdollisuus. Joo, me ollaan kyllä loppuun asti ja takakontist myyvää sit kans. Eiks niin? Eiks se on sitä vähän kauppaa? Aina mä oon sanonut, kun talvisen, joo, aina kun talvisen myytiin tarroja niinku takakontis, niin se on aina kauppaa. Niin. Joo. Kyllä, että te ette ole ollenkaan tätä aikaisemmin hankkineet, että nyt te aikaisemmin olette autosta yrittänyt myydä, vai miten se oli? Siitähän on niin kuin ihan meidän ensimmäinen, että me myydään, niin kuin, että kavereille ollaan vaan myyty. Kavereille myyty, ja sitten me ollaan oltu yhdessä tapahtumassa, missä me ilmoitettiin vaan, että meillä olisi tarroja, niin me myytiin parille niin kuin WhatsApp-ryhmän kautta. No niin, loistava. Ei siinä mitään, jatkakaa vaan loppuun asti, niin siinä sitten mennään eteenpäin. Hei. Kiitos oikein paljon ja tsemppiä tulevaisuudessa ja muistakaa osallistua festareille. No niin, kiitos, hei. Joo, jatketaan nyt eteenpäin. Tosiaan tässä oli Toyota Siili, joka on useampan vuoden peräkkäin jo myynyt omia tavaroita ja se tekee tällaista IDM-tyylistä tarroja, mainontaa, pikkujuttuja ja aika usein käy rusalla ja hänen takakontista myöskin sitä tavaraa saa, kuten aikaisemmin sitä myyty, että kauppa. No joo, ei sen suurempaa. Niin. Onneksi nyt on vähän rauhallisempaa, sen takia nyt tällä hetkellä otetaan vasta videot, että nyt pääsee oikeasti puhumaan omistajien kanssa, ihmisten kanssa, yrittäjien kanssa ja pikkuyrittäjien kanssa, niin tästä sitten jatketaan. Tosiaan tämä on JDM Outletin myyntikoju ja JDM Outlet on panostanut tähän suuresti ja ne ovat niin sanotusti meidän pääyhteistyökumppani. Ne toivovat tänne kokonaisen sellaisen lähtyyn autoja, että kyllä tähän tuli erittäin paljon autoja ja kaikki autot ovat erikoisia ja nimenomaan japanista tuotoja. Jotkut autoista eivät ole edes välttämättä vielä rekisteröityjä. Mä luulen, että voisi keskustella sen vetäjän kanssa, että onko Jalle tässä? Täällä Jalle. No niin, terve. Joo. Mikä meininki? Mä en oikein tiedä, mä en päässyt tapahtumaan sisältö vieläkään katsottu kunnolla, mutta mä katson tää turvallisuusjärjestely ja markkinointi, se on se tärkein, mitä pyritään tehdä. Eikä välttämättä kaikki vielä keritä. Yksi auto meillä ulos ajanut radalla, ja mut nyt jatkaa taas ajelemista. No niin, hyvä. Mites teillä on oikein mennyt tässä? Oikein kivasti. Ei. Kiva, sopiva keli ei ole ollut liian paahteista, eikä nyt vettäkään onneksi ole tullut ja porukka on ollut ja fiilistellyt. Ja... Juu, kyllä. Mitä sä edustat täällä? Sä oot JDM Outletista. Me ollaan joo, JDM Outletin ja BC Racingin kanssa täällä tapahtumassa. No niin, hyvä. Eli JDM Outletilla meillä on näitä Japanin tuontiautoja ja BC Racing Fee on sitten Suomen suosituin alustasarja edustettuna. Kyllä. Oletteko te virallinen maahantuoja? Kyllä, joo. Okei. Okay. Miten se maahantuontiproseduuri oikein toimii? Mä tiedän, se on yrityssalaisuus, mutta kerro mulle, että onko se kuinka vaikea homma, kun joudutte edustamaan koko Suomen ympäri sitä BC Racingin tuotetta? No siis verkkokaupan ja kautta niin suurin osa tilauksista tulee ja sitten meillä on myyntipiste kanssa tuossa Vantaan Petikossa, niin saadaan asiakaspalvelua hoidettua sieltä käsin. Niin. Kuinka kauan sä oot pyörittänyt tätä toimintaa? Itse mä oon ollut toiminnassa mukana nyt 6 vuotta. Firma alkoi tuomaan BC Racingia. Maahantuonti alkoi noin 10 vuotta sitten. Ja sama yrityksen alla toimii JDM Outlet. Ja Japanin autot on sitten ollut oikeastaan firman alkuajoista vuodesta 2008 asti niin kuvioissa mukana. JDM Outlet on niin kuin aika hyvä logo, se on sopinut meille kaikki markkinakanaviin. Ja, kuka sitä JDM Outlet-logoa on keksinyt? Hän on meidän asiakasyhteistyökumppani, jolla myös on Japanin autotausta, autoharrastaja, mainosmies. Kyllä. Kyllä. Sulla on tässä erittäin paljon autoja tuotu, niin oliko se vaikea homma saada niin paljon autoja tänne? No tietenkin, jos 30 autoa tuo, niin kyllä niitä tarvii 30 kuljettajaakin, niin tavalla tai toisella. Niin eilisestä asti me ollaan autoja tänne tuotu, niin kyllä siinä aika monen
projekti tietenkin. Miksi te suostuitte auttamaan niitä ja tulla mukaan tähän asiaan pääyhteistyökumppanina? No, mun mielestä tämmöinen, että JDM-auto ja itse niin kuin teeman ja JDM tuodaan jonkun muun toimesta kuin itse JDM-kauppiaiden tai maahantuojien toimesta esiin, niin se on mun mielestä hieno juttu, että ne on saavuttanut taas autoskenessä semmoisen aseman, että niiden ympärillä on kiinnostusta ja jopa tämmöisiä teematapahtumia pystytään järjestämään. Niin toki me halutaan olla siinä mukana, kun vahvasti edustetaan JDM-autoja. Oletteko te olleet aikaisemmin muissa tämän kaltaisissa autotapahtumissa ollenkaan? Ei olla. Ei edes messukeskuksessa? Ei olla. Et meillä oli tarkoitus pienimuotoisesti lähteä kevään ACS, mutta ei me resurssipula, ei aika riittänyt siihen. Se jäi tänä vuonna väliin. Katsotaan ensi kesänä. Ensi kevään. Joo, mäkin toivon, että mäkin pääsin siihen, että me alustavasti puhuttiin jo ACS:n kanssa. FHR, joka oikeasti antoi meille mahdollisuuden päästä sinne, ja siitähän alkoi tämä koko juttu myöskin, että Wildspeeder se on tänä vuonna on niin kuin vasta lähtenyt liikenteeseen. Ensi vuonna tietysti festareille mennään, niin tuskin sä sinne ennä tulet. Katsotaan. Silloin tarvitaan sitten 300 autoa. Joo. Hei, onko sulla, miten niin kuin tämän päivän sujunut niin kuin järjestelysuhteen ja muutenkin teeman suhteen? Ei, mitä tässä on itse pyörinyt mun mielestä. Tämä on ollut oikein mukava rennonoloinen tapahtuma. Et iso alue, niin ihmisiä mahtuu pyörimään. Paljon autoja, mitä tämmöisessä tapahtumassa nyt se ykkösjuttu onkin, että on paljon autoja nähtävillä. Ja tämä pääsee ajaa rataa, pääsee seuraamaan rataa. Pääsee ajamaan kartingia, koska autotapahtumista tällaista ei aikaisemmin ollut. Tämä on kyllä ihan ainutlaatuinen tapahtuma. Mä uskon, että on hyvä lopputulos. Ja vaivallahan tätä on tehty. Oletko sä maistunut burgerin? Joo, kyllä. Miltä maistui? Oli aika massiivinen pihvi. Oli hyvä. Riittää koko päiväksi. No ei oo nälkä tullut ainakaan sen jälkeen. Ensi kerralla myydään 100 grammaa vähemmän lihaa, niin sitten ostatte se tuplana samalla hinnalla. Eikö se markkinointi yleensä näin toimiikin? Sen takia me huolehdittiin siitä, että masut tulee täyteen. Mä en oo vaan vieläkään syönyt. Teillä on myöskin tarjolla tässä JDM-taksikyyti. Miten se on toiminut? Onko auto ajanut radalta ulos? Auto on pysynyt radalla kyllä. Et äsken Jesse tuli tässä käymään aika hiikisenä, että sanoi, että on 80 kierrosta vissiin tänään ajanut, että on ollut hauskaa. Tykkää radasta ja toi JDM-taksina oleva pikku Mitsu niin sopii tälle radalle kuulemma todella hyvin. Et niinpä. On ollut niin kuskilla hauskaa kuin ilmeisesti kanssa kyytiin päässeillä. Kyllä. Kiitos, kun tarjositte sellaista mahdollisuutta, että se kuuluu tähän teemaan ja se näyttää niin kuin helvetin hyvältä. Ja siinä on ikäraja se K18, sen takia emme pikkulapsia viititty oikein ottaa tähän hommaan. Ei mitään, mä rupean jatkamaan tässä kiertämään muita yrityksiä ja kierrellä tässä samalla niin kuin myös muitakin autoja. Toivottavasti olette tyytyväisiä ja toivottavasti nähdään vielä kahvikupilla vielä niin kuin teitä. Ilman muuta. Yes. No niin. Kiitos. Yes. Jatketaan matkaa. Yeah, feel like John Moran. Need a triple double. Told them check the stats. Yeah, I got a couple. I don't drive the ball. Now I never fumble. I'm the MVP. Now I feel like Russell. Feel like John Moran. Need a triple double. Told them check the stats. Yeah, I got a couple. I don't drive the ball. Käytäis kiertämässä vähän lisää tässä autoja, että kyllä tässä autoja löytyy laitosta laittaa, että tässähän niitä myydään ja tässä on erittäin kivan näköisiä autoja ja tässä kuten näette, että kyllä jätkät on niinku huolella niinku panostaneet tähän homman. Itse asiassa toinen seuraava auto, mitä mä ajattelin sen käytöksenä, niin on tuo. Triple double, told him check the stats. Yeah, I got a couple. I don't try to ball. Now I never fumble. I'm the MVP. Now I feel like Russell. Feel like John Moran. Need a triple double. Told him check the stats. Yeah, I got a couple. I don't try to ball. Now I never fumble. I'm the MVP. Now I feel like Russell.
Hei Elias! Morjesta, miltäs tuntuu tässä tapahtumassa? Tää on hyvä. Tää on oikein onnistunut. Ootko tehnyt hyvää tiliä? No kyllä, kulut pois. No niin, yes. Kiitos oikein paljon, kun tuli tänne käymään. Siis Elias on niinku Rusalta tuttu mies, joka aina on ollut paikalla puhunut nuorison kanssa. Ja se on erittäin hyvä juttu, ja joka niinku auttaa tässä hommassa. Niin se on erittäin hyvä juttu. Joo, no tietenkinhän tämmöinen positiivinen tapahtuma, niin sehän pitää olla paikallaan silloin. Kiitän oikein paljon, kun tulit osallistumaan. Että mä aina sua kutsun, aina kun löytyy hyvä sellainen tapahtuma, missä niin kun saa oikeasti olla viihteellä. Okei, se on hyvä, niin jatkossakin mennään. No niin, jatkossa mennään niin kuin 4 vuosi peräkkäin. Hei, kiitos oikein paljon. No niin, jatketaan eteenpäin. Job, that includes whipping and keeping the recipes. I cannot stop, I gotta get it till legends are next to me. Till legends are next to me. Okay, 2X be the shirt, but I been hitting the gym. It's OT the driving, I'm trying to go wild with the crew, we in style and we about to go win. I bet on myself, give me a year and I promise that I'll have a story to tell. By people who hate it and now they say hello from the other side like their name was Adele. I cannot stop, that's from the box state to the east side to the coast. I'm catching every fade, talking every day till they mention Jay with the goat. I did the grave shift on the pavement when I say this, listen close. I gotta get it. Kerro mulle, mitä sä teet työksessä ja mitä sä edustat ja miksi sä tulit tänne ylipäätänsä? Jes, eli tosiaan koneelle importti ja pääasiassa tuodaan autoja Japanista, mutta toimitaan myöskin tapahtumajärjestäjänä japanilaisten autojen harrastajille. Eli meillä on tuossa 37. tommonen tapahtuma kuin JPN Car Day, mikä on siis nimenomaan japsi-autoharrastajille suunnattu. Ja saa sinne toki muutkin tulla katsomaan, mutta siellä on omat harrasteparkit ja sitten vähän japanilaistyyppistä musiikkia ja japanilaisia pienoismalleja myynnissä ja kaikkea tämmöistä siinä ohessa niin sanotusti. Onko tämä vähän vastaavallinen tapahtuma kuin tämä vai onko siinä jotain erikoisuutta? Oikeastaan ehkä suurin ero siinä on se, että meillä on japanilaisille autoilla toi niin kuin oma harrasteparkki ja sitten niin kuin muun merkkiset autot ohjataan sitten toiselle parkkipaikalle, mikä on varattu. Eli periaatteessa yksi tietty kohderyhmä, JDM. Kyllä, kyllä. Juuri nimenomaan näin. Et erityisesti just JDM-autoille. Monta vuotta se on tätä pyörittely? Nyt lähti 3. vuosi käyntiin. Et vähän reilu 2 vuotta ollaan pyöritetty ja nyt alkaa olemaan sen verran kohta myyntikalustoakin itsessään, että toi kannattaa toi homma jo. Ja toi JPN Car Day nyt järjestetään 3. kertaa. Ja ilmeisesti tämän tapahtuman jälkeen, ja kuten mä lupasin mainosta myös sua, ja mä lupasin RMH myös, koska RMH on järjestämässä myös autotapahtuman. Kuten tunnet kas meetingin ja myös JPN Car Day. Mitä sä luulet, paljonko porukkaa sä odotat sieltä? No viime vuonna meillä oli vähän reilu 2000 henkeä siellä. Et puhutaan aika ison mittakaavan tapahtumasta siinä mielessä. Sinne siis. Kyllä, ehdottomasti kannattaa tulla. Et jos ei ole japanilaista harrasteautoa, niin sitten toki siinä on se, että meiltä löytyy myyntiautoja sieltä myöskin. Ja saadaan tilattua Japanista myöskin kriteerien mukainen auto, mitä haluaa. Et sekin saadaan kyllä onnistumaan. No niin, asia selvä. Nyt mä joudun valitettavasti jatkamaan. Ei mitään. Ja kiitos oikein paljon, kun tulit käymään. Niin, että päästiin olemaan osa tapahtumaa. Ja ehdottomasti kyllä tullaan ensikin kerralla, jos vastaavanlainen tapahtuma järjestetään. Tulkaa festareille. Kyllä, sinne olisi tarkoitus päästä. Kalajoelle asti vai? Mihin festareille? Joo, meillä on tulossa ensi vuonna oma festari Kalajoelle. Okei, no lentokentälle. Okei, no siitä ihan rehellisesti pakkasin, että en ole vielä nähnyt mitään mainoksia tai mitään tullut vastaan, mutta... Joo, ei olekaan tullut, mutta ne on meidän virallisissa verkkosivustoissa. Okay. Se on seuraava ensi vuoden tapahtuma ja se on Jussina. Okei. Pitää pistää seurantaa ja katsoa, jos aikataulut sopii. Niin... Sinne sitten tavoitemäärä 10 000 ihmistä. Se kuulostaa oikein hyvältä. No niin. Tullaan jo tukemaan toisiaan puolelle. Näin juuri. Tosiaan kiitoksia mahdollisuudesta ja ollaan yhteyksissä, kunhan tässä päästään tapahtumista himaan päin. No niin. Nähdään JPN Car Day.
No niin. Hei, tässä on meidän täydellinen tiimi. Tässä aloitetaan juuri näyttämään tällaista videota, että mitä täällä tapahtumassa oikein tapahtuu. Tässä on meidän hyvä ystävä, joka tykkää vähän driftata. Nea ja sit kaikki. Tää sai poikkeusluvalla driftata. Hän osaa, mut älä aja ulos radasta. Älä aja. Eiks niin? Ai ai ai. Onks ollut joku? Miten sä uskallat? Ihan ok. No niin. Mitäs siellä on? Tervetuloa, terve menoa. Tulee driftari kuski. Oi vitsi, tätä se on pakko nähdä, se osa vähän driftata siellä mutkilla matkalla. Okei, yksi puskari puuttuu. Lähdetään nyt seuraavaksi liikenteeseen, eli tää on tää tunnettu Petian auto R34, että mä tunnen sitä jätkää siitä asti, kun se on hankkinut tätä autoa, niin puskuri lens vähän, kun nopeus on ollut sen verran suuri. No eihän siinä mitään, niin jätketään siitä eteenpäin, niin. Ja joku on pöllinyt varmasti vähän polttoainetta. Vitsi. No niin, tässä on vähän musa liikkeellä ja tässä on sitten autoviihde, joka tuli suoraan Oulusta asti ja myyvä tässä omaa kamaa, omaa tavaraa. Ja tässä on niiden bassoautot, jotka ovat tässä messissä koko ajan. Ja tässä voi vähän räppähtää. Ja me on hyvä meno tässä, koska ollaan tässä JDM Rap Lovers. Oh, kato mikä meno siellä on, koska me tässä freestyla on. Tässä on hyvä meno ja tässä chillisti. Mennään tästä noin vaan, oi isisti. Hyvä meno tässä on, koska mennään puhumaan, mennään ja chillamaan ja johtaa juttelemaan ja kohta nähdään, mitä tapahtuu. Tyvä biisi täällä, me nyt on! Meniks hyvin? Joo, mä oon vaan pysä vähän tällaista biisin kanssa. Joo, oli tosi hyvä biisi, tosiaan autoviihde tätä hommaa on pyöritellut tässä. Ja tietysti, eihän nyt porukkaan tulee katselemaan, mitä se oikeasti tapahtunut. Moro! Tuletko kertomaan vähän lisää autoviihteestä? Niin. Vai uskallatko olla kameroita edessä? Kyllä mä uskallan olla kameroita edessä. Me ollaan oululainen autohifi-liike, joka myy myös auton varusteluita. Ja me tehdään rakennettaa asiakkaille autoja niiden haluamaansa mukaan. Ja sitten varustellaan mitä tarvii. Uusia vanhoja autoja. Melkein ihan mitä vaan. Rattorimönkeistä moppoa ollaan rakennettu. Joo, sä varmasti huomasit, että tässä oli sen verran hyvät bassot, että mä aloin vähän freestyla, kun ei kukaan uskalla freestyla mun kanssa. Kyllä, mä huomasin. Tuutko mun kanssa freestyli? Mä oon huono laulaa. Ei mäkään sen parempaa, mutta hyvä kun tulitte tapahtumaan ja toivottavasti teillä on jäänyt hyvä fiilis tästä. Ja miten osaat itse kertoa tästä, että miten tänne kuuluu? No tänne kuuluu kyllä oikeasti tosi hyvää, että on porukkaa käynyt ja kauppa käynyt ja nättejä autoja on joka puolella ja tapahtuma on järjestetty hyvin. Joo, sä puhut vähän kielen murrella, joten se oikeasti todisti sitä, että jätkät ei oikeasti täältä ole. Ei, meillä se on Stadi ja sitten Oulussa se on Helsinki. No niin, joo. Mitäs muuta sulla on kommentoitava tai kerrottava? Mitä te aiotte sitten tehdä? Jäätekö te tänne Helsinki vielä pariksi päiväksi tai lähtekö te suoraan ajamaan sitten takaisin Ouluun? Me ollaan vielä huominen ollaan täällä Helsingissä ja sitten huomenna illalla lähdetään takaisin Ouluun. Joo. Mitäs kaikkea te täällä myytte ja saitteko te myytyä jotain, niin kuin, mitä on ollut niin kuin sellaista tavaraa, mitä oikeasti kiinnosti? Ollaan me tästä myyty, että suppareita on tuosta mennyt ja useampi, että siitä on varmaan parikymmentä supparia mennyt ja vahvistimia melkein saman verran. Ja erillissarjojakin on tuosta myyty ja midpassoja sun muita, että kyllä se on kauppa käynyt hyvin, että otettiin tavaraa reilusti mukaan ja nyt se tuntuu, että osa jo loppuu keskeen. Oikeesti. Siis mä en Hyvinkään konetalo on tossa vieressä, mä en ollenkaan uskonut, että Hyvinkään konetalo saa myyty jopa Mönkijöltä tässä tapahtumassa. Te saitte myytyä näitäkin. Aika mielenkiintoista. Joo, se on, kun meillä on ammattitaitoiset myyjät ja myyä oikeaa tavaraa, niin kyllä se käy kauppa. No sähän myyt jo tavaraa pelkästä suomalla autolla.
No, silläkin on tuosta myyty jo tänään varmaan semmoisen 4 erillissarjan verran tuolla autolla. Kyllä. Mites tää muuten, niinku, paljon sun meni rahat niinku, tähän auton sijoitteluun? Tuu vaan lähemmäs. No, tuohon auto on suurin piirtein mennyt auton kanssa rahaa noin 20 tonnia uponnut. Oi helkkari, tällainen pikku laatikko ja rahaa menee. Kyllä, sitä saa menemään näihin aika hyvin rahaa, että sitä kun verhoilee sisustat ja laittaa vehkeet, niin siinä menee äkkiä rahaa, että siinä menee kaikki vapaa-aika ja rahaa mitä on. Elikkä autoviihde.com, te myytte pelkästään kuluttajille tavaraa, eikö vai? Joo, kuluttajille ja yrityksille. Kyllä, kyllä. Kauan te olette pyörittänyt tätä hommaa? Mä itse olen pyörittänyt tätä hommaa noin 2 vuotta ja yritys on ollut pystyssä 18 vuotta, että nyt tulee 19 vuotta kesän lopussa täyteen. No niin, onnittelut. Jaksoitte kestää ja kauan. Joo, kiitos, kiitos. Mä rupean jatkamaan tästä eteenpäin, niin kiitos kun tulitte käymään ja tervetuloa uudestaan. Niin meillä on ensi vuonna sitten kunnon festarit ja se on teitä paljon lähempänä. Niin. Sitten joutuu maksaa vähän enemmän kyllä. Niin. Ja tullaan varmasti paikalle ja näyttävästi. No niin. Näyttävästi, nimenomaan näyttävästi. Sitten mä alan freestyla itse tapahtuman järjestäjänä teidän auto edessä jopa ilman paitaa. Se kyllä sopii. Tupla hinta. No niin, moro. Stop that. I am chat in the noise. Stop the talking. I am chat with the boys. With the prize, let the girl tell me I'm awesome, yeah. Hot like fire on a pan. If you wanna touch me, please use caution. Meinasitko tällä tulla radalle? No, tää ei oo tieliikenne käytössä, niin tällä ei voi ajaa tuolla. Joo. Tähän sopii hyvin potkulaudeksi. Kyllä, on tää parempi kuin kävelle mennä. No mites niinku te ootte niinku suhtautuneet tähän tapahtumaan? Miltä nyt näyttää se lopputulos? Mun mielestä tää on ollut pirun hyvä tapahtuma, että näitä saisi olla enemmänkin. Ja, että eri paikkakunnilla järjestää samankaltaisia. Ja useimminkin, että pari kertaa, 3 kertaa kesässä saisi olla. Että jengi muuntuu yhteen paikkaan. Ja. Joo, ja tällainen se koko päivä tapahtuma, että miittiä vähän isompi astetta, niin tää miitti. Niin. Ei mitään, mutta jos joten, niin nähdään sitten. Kiva, kun pääsitte käymään. Moro! Moro! Tässä on Kimi, vaikka sillä ei olekaan sitä pelastusliiviä, mutta itse pelastushenkilö on tässä paikan päällä. No mitäs tuntui tää tapa? Alku oli vähän sekava, mutta eiköhän tää tästä lähtenyt hyvin liikkeelle. Joo kyllä, että näitä hautoja alkanut tulla ihan p***eleesti, niin ne järjestelyt oli vaikea hoitaa niin kuin tuossa äkkiseltään. Niin. Mutta saatiin se onneksi loppumalli, niin porukka tässä kyllä fiilistellä hyvin. Ja onneksi ei satanut koko päivän. Vähän satoa tossa äsken, mutta ei se nyt haitannut. Se on aamusuihkua meille. Niinpä. Parempi vaan ei pölissu oikein ollenkaan missään sitten. Niinpä. Niinpä. Joo, mitä sä oot täällä tänään hoitanut? Liikenteenohjausta ja päästellyt radalle porukkaa ja pyörinyt pelastus- ja siivouspartion kanssa tuolla radalla. Kyllä, ja miltäs tuntui? No, olisi vähän erilaista mitä aikaisemmin tehnyt, mutta ihan jees. Voin mä uudestakin tulla. No niin, tervetuloa. Ei ehdottomasti, koko tiimin mukana. Miltä burgeri maistuu? Sä näytät sellaiselta, että sä tykkäät vain burgerista. Se oli ihan helvetin hyvä, että söisin lisää, jos vois. Joo, meillä on valitettavasti se loppu. Meillä on oikeastaan kaikki loppu. Paitsi makkara jäi, mutta me tuotiin 100 kappaletta lisää. Toivottavasti saadaan palautettu. No en mä tiedä. Nyt mä joudun koko viikon syömään vaan makkaraa. Se on oikein hyvä syödä nyt. Sä näytät siltä, että sun mahtuukin hyvin. Äijä on kunnon koomikko, p***kele. Niin sä oot RMH:sta. Kyllä, RMH:sta. Kuka hoitaa RMH:ta? Minä ja Tiia. Miltäs tuntuu, että mitä te teette, mitä te duunatte, mitä te haluatte duunata? Teillä on myös tapahtuma tulossa. Kerro siitä lisää. Niin, venetsialaisissa on tulossa automiitti ja katsotaan mitä vielä siihen keksitään, jotain kivaa lisää. Ja sitten yleisesti ropataan autoja yhdessä ja tehdään muiden isompien tekijöiden kanssa yhteistyötä, niin kuin Will Speedersin kanssa ja FHR:n kanssa. Ihan kaikilla vapaa pääsy sinne niin kuin venetsialaisissa. Mikähän päivä se nyt olikaan, 17 päivää. Älä, miksi sä ei voit muista omaa tapahtumaa, äijää? Mä katot päivämääriä sille. Venetsialaisissa se on. Ja... Niin, jos mennään, niin sitä mennään. Sitten mennään täysillä, no totta niin. Kai. Itse asiassa voisin sanoa erittäin suurta
kiitosta nimenomaan RMHlle. Asia järjestetty kondikseen, kaikki on toiminut erittäin hyvin. Ei ole todellakaan sanomista. Ja kiitos, kun saitte osan mun toimintaa tai siis niinku mun valtuuksia niinku järjestämässä mun puolesta. Ja siis ilman teitä niinku ei olisi mihinkään myös. Joo, oli vähän pakko suakin patistaa tauolle, kun et sä suostunut lähteä tuolta. No siis mä sanon rehellisesti, mä en vieläkään ollut tauolla. Et burgeri ei saatu syötyä, eikä yhtään mitään saatu syötyä. Pitääkö sut oikeesti sitoa tonne infopisteelle, että sä syöt sitä? Oi, tässä on toiset fanit. Ai että, terve terve. No miltäs tuntuu? Miten meni tapahtumaan? Nyt kun te olette yleisöllä, niin... Hei, sä sait sen paitan. Käännäpä ympäri. No niin, tällainen paita nyt on saatu. Sait sä se tänään? Sain. Paikan päältä? Paikan päältä. No niin, hyvä. Mä katon kehotteet. Muistakaa vielä Nikoa tässä. No niin, loistava. Mites muuten sujuu tapahtumaan? Miten sä ootte pitänyt? Mikä meininki? Mikä meno? Mun mielestä tapahtuma on mennyt tosi hyvin ainakin tähän mennessä. Ei ole ollut mitään suurempia... Pari ulosajoa. Pari ulosajoa ja kaikkea tommoista. Mut rauha on säilynyt. Kaikilla on ollut hauskaa tietääkseni ja näin. Jumala kiittää. Kyllä. Sain sä jotain ostettu tästä tapahtumasta? Vähän burgeria ja... Ai vähän? Vähän. Oliko se täyttävä vai ihan eurojuustomakuinen? Oli se täyttävä, tosi hyvän makunen ja kyllä kelpas. Okei, ja varmasti Cruisingissa nähdään. Todellakin. No niin, tervetuloa Cruisingiin, niin nähdään myöhemmin. Nähdään. Mennään seuraavaksi. Nyt tässä on Hyvinkään konetalo, joka oikeasti fyysisesti meitä jeesas niin kuin aika hyvin. Ja parikin mönkiä kauppakin on tästä niin kuin tapahtuman jälkeen on syntynyt ja toivottavasti syntyy enemmänkin. Mutta minähän olen tässä orja. Hei, kuka se on tämän vastaava? Marko. Marko kunnon mies. Siis erittäin hyvä, erittäin mukava tyyppi ja tässä nyt ollaan tässä tapahtumassa ja mehän alussa briefattiin, niin voit kertoa vähän lisää ja onko tässä tullut viimeisen live-striimin jälkeen mutkia matkalla? Joo, Marko Hyvinkään konetalosta ja tosi hyvin on mennyt tää viimeinenkin tunti ja ollaan tosi tyytyväisiä tähän päivään. Väkeä on ollut ihan mielettömän hyvin ja on ollut tosi kivoja keskusteluja täällä vierailevien ihmisten kanssa ja samanhenkistä porukkaa. Tosi positiivisia kohtaamisia ja mä luulen, että kaupallisestikin ihan positiivinen fiilis. Ja mä alussa luulen, enkä mä halunnut päästä niitä yhteistyökumppaniksi 3 kuukauteen. Mut sitten me löydettiin jotain teemaa tähän ja loppupeleissä otettiin, että minunhan työtehtävä ei ole tässä kerätä rahaa. Mä mietin, että itse yritys olisi hyötynyt niin kuin tässä jotakin. Kuten autotuuteen, JDM Outlet, Hyvinkään konetalo ja kaikki muutakin. No vessereisen kehdottomasti. Niin, ootko sä aikaisemmin ollut vastaavallisessa autotapahtumassa? En ollut. Me ollaan oltu niin kuin puutarhamessuilla, maatalousnäyttelyissä ynnä muuta. Et ihan tämän tyyppistä ei ihan ollut. Ihan tylsä. Eikö se ole ihan tylsä? Tää on ihan mielettömän tylsää. Joo, et tässä on niin kuin saatu vähän fiilistä. Kyllä. Oot sä itse autoilua harrastanut? Tai harrastatko edelleen ja mitä sun alla? No joo, siis mulla on tommonen henkilökohtainen auto, on tommonen pikkunen A35 AMG. Semmoista semifiilistelyä, mutta radalle mä en ole vielä sitä vienyt. Ehkä joku päivä. No niin, ehkä joku päivä ehdottomasti. No, mites muuten sujunut tää paikka ja onks porukkaa tässä paljon kävellyt ja mites muuten tässä on sujunut niin kun täällä teidän myyntikojut? Siis paikka oli erinomainen. Me ollaan tässä radan vieressä ja jengi tulee tosta tänne alueelle, niin me ollaan oltu tässä oikein hyvällä paikalla. Ja sitten tietenkin itse päästään kattoon rataa ajoa, että se on mielenkiintoista. Tosi hyvä paikka. Kyllä. Hei, kiitän sua oikein paljon, kun tulit ja erityisesti, että annoit meille mönkää käyttöön. Että eihän mä aikaisemmin ikinä tällaista käyttänyt, niin hyvin nopeasti mä oon oppinut sitä ajamaan. Hyvä, kiitos. Ja kiitoksia, kun päästiin mukaan. Kyllä.
ensi kerralla, jos minulta tulee soitto, se tarkoittaa, että mä en turhan teitä sit kutsu. Hyvä, näin tehdään. Silloin kaikki rahat tiskiin ja sitten housut alas. Ei mitään, hei. Onnittelu tässä, erittäin asiallinen mies. Oot sä kauppias vai yrittäjä vai mitä sä teet Hyvinkään konetalossa? Joo, eli mä oon yrittäjä tai kauppias ihan miten vaan Hyvinkään konetalossa. Ja koitetaan palvella tämän puolen asiakkuuksia niin hyvin kuin osataan. Joo. Mä huomasin, että te olette toiseksi suurin, ei kun kolmanteksi suurin yritys täällä tässä tapahtumassa. Mun oma liikevaihto on huomattavasti pienempi autoalan korjaamona. Niin miten se yrittäjyys tuntuu niin kun tehdä tällaista kovaa duunia? Onko se vaikea, helpoa ja miksi sä aloitit yrittäjyyttä? No mä koen yrittäjyyden vähän niin kuin elämän tapana. Kyllä, samaa mieltä. Että se ei ole, totta kai se on työtäkin, mutta kun se on oikea ala, sä tykkäät siitä, se tuntuu tosi kivalta. Ja mä koen sen tosi antoisana ja saa tavata tosi paljon erilaisia ihmisiä. Se antaa tosi paljon. Samaa mieltä. Erittäin samaa mieltä. Ei mitään sitten. Hei, mä ruvetaan lähtemään tästä eteenpäin muitakin paikkoja katsomaan. Onneksi tässä on vähän rauhallisempaa, kuten näette autoista. Niin. Mutta ei se mitään, niin kiitän, että tulitte osallistumaan, niin siivotte omat jäljet sitten kontikseen ja siinä sitten jatketaan. On todella mukava asioita sinun kanssa kiitos. Jatketaan sitten eteenpäin. Näin tehdään. Hyvä, kiitoksia. Kiitos. Jatketaan eteenpäin. Tässä sitten eri hinous, Pasi, joka aina auttaa ja pelastaa jokaisessa tilanteessa. Ja Pasi ei tullut pelkästä hinousautolla tänne, vaan myöskin ihan spessuautolla. Tuppa käymään. Onko jotain mutkia matkalla? Ei, aina pitää katsoa vähän pellin alle. No mitäs täältä löytyy? No Audin 2.2 turbo. Okei, montaako heppa tässä tulee? 9.48 parhaimmillaan. Pärjäät sä täällä radalla? Pärjää täällä ihan kivasti. Siiste auto, mitä teit työksessä? Hinaus. Montako vuotta? 13 olisiko. Se heti huomaa hänestä, että hän on hinous autoalla yrittäjä, koska asiat ytimekäisesti hoitetaan nopeasti ja estettömästi. Se on siinä. Piste, moi moi. Kiitos. Oletko tykkännyt tästä tapahtumasta, mitä taas on järjestänyt? Sähän tunnet mut jo yli 5 vuotta. No on todella kiva tapahtuma. Sä oot ollut aika monessa meidän tapahtumissa. Minkälainen tää on niinku tapahtuma itsessään on? No nyt on työn puolesta jäänyt vähän tapahtumat väliin, mutta on todella positiivinen. Mitä sä luulet, kannattaako meidän järjestää Naarinkatorilla uudet autotapahtumat? Tulisitko sinne? Kyllä mä tulen. Vaikka tässä ei ole mitään muuta aktiviteettia siellä verrattuna tässä. No joo, se on omalla tavallaan ainutlaatuinen ja niin on tääkin. Mutta tää on kyllä tosi kiva tää tapahtuma. Niin, tässä löytyy aktiviteetti. Joo. No, montako kierrosta sait vedettyä? Varmaan 20-30 ja muutama innokas kyydissä oli ja on. Vielä ajelutetaan niin pitkään kuin kerkee vaan. Kato tätä ihmistä. Se odottaa vieläkin niin. Se on auttanut järjestämään meidän tämän tapahtuman ainakin liikennöintin suhteen. Niin joku päivähän oikeasti pyysi ja mä lupasin sanoa sulle vähän vink vink. Ja nyt mä sanon sulle vink vink kameran eteen. Hän on jonossa, näytä tatuointi. Katsotaan. Ei mitään, mä tulen joskus toista päivää. Kiitos. Kiitos oikein paljon. No niin, morjens. Mar, ajamaan mukaan. Juu, tuletko radalla? Ei katsoja. Ei, kun nyt. Vetämään. 1100. No vähän mä vetän. Ei tarvitse. Tuntuuko hyvältä? Joo. FIOBKK. Hello! Tuu käymään, mä haastattelen. Tässä on pikku haastattelu. Hei. No, kenen auto tää on? Sun vai? Joo, mun. No, mä omistin jäänyt. No niin. Mä oon vähän antanut kommentteja, että sä oot helvetisti rahaa tähän autoon laittanut. Kyllä. Miksi? Miksi sä tätä teet? Mä tykkään tää. Mä rakastan auton rakentaminen. Niin. Se on mun harrastus. Kyllä. Montako tonnia sä oot tähän sijoittanut?
ollut melkein 40 000. Ja montako tuntia tähän on mennyt? Oi, ei. No, 40 000 luuta. Niin. 3 vuotta aikana on mennyt aika hyvin. Onko sä virallisesti minkä kokoinen moottori? Että mikä malli tää on? Tää on niinku C43. Vakio on 3-litrainen tupa turbo 367. Nyt on sateet 3, 554 heppa. Okei. Okay. Mitä vai body tehty tästä? Joo. Kyllä. Oletko tehnyt kaikki käsin? Joo, kaikki käsi. Joo, paitsi virityskone tehoni liike. Okei. Okay. Sä oot periaatteessa ainoakin, että mä haastattelen autoilijana, koska tää auto on oikeesti kaikki teeman mukainen ja sopii hyvin. Ja mä ymmärrän, sä oot panostanut tähän todella kovasti. Ja arvostan sitä, että ostit meidän kalliimman paketin. Joo, okei, kiitos paljon. Haluatko esittää tätä auto pikaisesti? Ei tarvi. Pitää olla seuraavat 40 tonnia sisätilan. Joo, okei. Okay, Hei, kiitos kun kävit. Tervetuloa tapahtumaan. Okay, kiva ajaa radalla. Niin. Joo, tosi mukava. Tykkäsitkö itse tapahtuman sisällöstä? Tapahtuman idea? Joo, tykkää. Aika kiva. Tosi kiva. Hei, mukava jääpää. Me tunnetaan hänen kanssa paljon kuin 6-7 vuotta. Joo. Voi että, tässä on kyllä samat ihmiset edelleenkin koko ajan. Kiitos oikein paljon, kun tuet meitä. Kiitos paljon. No niin. Mara. Hey, please do not text to me. I'm trying to get it. Working to become the best of me. I'm doing my job. That includes whipping and keeping the recipes. I cannot stop. I gotta get it till legends are next to me. Till legends are next to me. Hey, please do not text to me. Trying to get it, working to become the best of me. I'm doing my job, that includes whipping and keeping the recipes. I cannot stop, I gotta get it, your legends are next to me. Kysytään nyt VPK:lta, että miltä tuntui niiden puolesta tähän tapahtumaan. Ainakin kaikki kuului hyvin tähän asti, mutta en tiedä mitä osit seuraavasti. Miten meni tapahtumaan, miltä näyttää, miltä tuntuu, miten olette jaksaneet? Oliko tässä tylsä vai hauskaa? Tapahtuma on vallan loistava ja ollaan päästy vähän puuhasteleenkin ihan myönteisissä merkeissä. Ei mitään vakavaa ole tapahtunut henkilövahinkoja, mutta vähän enemmän menee niin tuolle mentaalipuolelle niiden vahingot tuolla. Ja kyllä täällä on niin, että ei ole ihan porukkaa on näköjään ihan kiitettävästi. Ainakin niin kuin aiko kattelee. Kyllä. Miten itse sanot, että sä oot ollut monissa eri autotapahtumissa? Minkälainen tämä turvallisuuden suhteelta tai chillisuhteelta tai järjestelysuhteelta on niin kuin mennyt sun puolesta? Itse asiassa mennyt turvallisesti. Okay. Ei täällä ei ole tarvinnut niin sanotusti puuttua oikeastaan yhtään mihinkään. Että aina jotain pientä on, mutta niistä on menty sillä lailla hienosti ohitte, että ei on niin kuin mielestäni turvallinen. Ja kehitettävähän aina löytyy pikkuhiljaa, kun tekee, mutta niitä tulee pikkuhiljaa, mutta niin kuin runko on mun mielestä ihan kohdallaan. Sun pitää olla kriitisoiva tyyppi. Mä sen kerrotan kameraan, vaikka tässä kamera eteen pitää kertoa kaikkea hyvää, mutta pitäisi myöskin kuulla palautteitakin, jotta minä isompina autotapahtuman järjestäjinä otan sen asian huomioon, jos mä haluan toimia tosi suuresti. Mitä ottaisit huomioon tästä tapahtumasta? No tietenkin tällä ei tule niin kuin tuo turvallisuus, eli kaikki siihen liittyvä liikennöinti ja se turvallisuus takaava kalusto, mitä siellä paikalla on, niin se niin kuin riittää siihen ensitoimiin, mitä siellä mahdollisesti sattuessa voisi jotain olla. Ja sitten tietenkin isommassa yleisötapahtumassa, niin sitä niin sanottu ensiapuhenkilöstöä täytyy löytyä sitten alueelta sitten niin kuin enemmän. Että siellä on niin kuin kahden mallin porukka, eli semmoinen, joka on niin yleisöä varten tuo kävelee, eli jos sattuu ihan pieniä jotakin, taikka vaikka sairaskohtauksia, siellä on heti apu lähellä, ja sitten taas sitten niin kuin moottorin puolelta, niin sitten on vähän järeempi se kalusto sinne, että ne ei voi olla se yksi ja sama sen takia, että jos tapahtumaan tällä ei päällänsä, niin molemmissa voi sattua samaan aikaan, eli molemmat puolet täytyy ottaa huomioon. Ja tietenkin se liikenne, kun tässäkin on hyvin huomannut, että tuossa on järkkärit toiminut noita tötsiä tuohon eteen, että ne autot ajelle sitten missä vaan. Että niillä on ihan oikein. Joo, mä oon itse järkännyt niitä, että se on järkkärit niin kuin pystyisivät esteettömästi katsoa ja myös valokuvaa. Ja seuraa koko aika ympärilleen, että kaikki turvallisuus pysyy, koska kansa on innokasta ja häärää edes takaisin, saattaa tehdä täällä mennessään ihan mitä vaan. Eli vähän niin kuin pikkulapsia kaistisi.
ja siitä hänen vähän onkin. Kyllä, kyllä. Tämähän video lähti meidän virallisiin sosiaalisiin medioihin ja mä toivon, että myöskin valtio kuuntelee myöskin meidän organisaation toimesta myöskin hyviäkin puolia, että ainakin Jokivarren VPK tästä hommasta on tykkäänyt. On joo, ja tämä on niin kuin nähdäkseni tämmöinen paikka sitten, mahdollisuus päästä leikkiin autoilla. Se yksikin, mikä tuolta käytiin sitten katsomassa, että ei ollut henkilövahinkoja, se on meillä suurin aihe, mutta nyt materiaalivahingot, niin ei ollut ollenkaan pahoillaan. On kivaa, kun pääsee tällä, että vähän lisää tehdään töitä, taas sitten saadaan laite siistin näköiseen kuntoon, mutta ollaan turvallisessa paikassa leikkimässä näillä laitteilla, mikä pitäisi ollakin. Kyllä, kyllä. Hei, kiitos oikein paljon ja kiitos, että pääsitte myöskin vähän isommallakin paloautolla mukaan. Sattu tuleen tommonen pikku mahdollisuus siinä. Että. No totta kai ehdottomasti. Että se on niin kuin ihan todella hyvä niin kuin nähdä tällaisiakin turvalaitteita tähän viereen. Ja tehdä myöskin ensiavusta autatte, niin kuin se on todella tärkeä ja teillä on eniten kokemusta. You can try, but I won't stop, won't stop. I can't be stopped now, I can't stop. I can't be stopped now, I can't stop. I can't be stopped now. Hei, tässä on niinku tällä pisteellä on toiminut minun Wild Speedersin tiimi, jotka suostuvat vapaaehtoisesti osallistumaan tähän tapahtuman järjestämiseen. Mä en oo juonut mitään eikä syönyt vieläkään. Niin kiitos oikein paljon tälle kyseiselle porukalle ja ihmisiä on erittäin paljon, jotka auttavat meitä ja ilman niitä tätä kyseistä tapahtumaa ei olisi järjestetty. Mutkia matkalla aina tulee, mutta mutkia matkalla on yleensä päässä. Joo, tämä mies on sellainen kunnon robotti, että palkatkaa hänet kunnon niin kuin duuni, että niin kuin se pääsisi järjestämään oikeasti esimies hommia. Niin kuin. Kuten tässä kaikkia muitakin. Jokainen henkilöstö on vastannut monesta eri asioista ja tämä on mun kaveri. Ja. Jos olla rehellisen, jos hän olisi ollut nainen, niin se olisi ollut mun tytöystävä. Joten vapaat ehdokkaat! Vaan leikkauksen, moi moi! Joo, kyllä. Joten tässä on niin kuin oikeasti, tämä tiimi on tehnyt niin mahtavaa duunia. Mä en voi kiittää enempää, kun mä en muista edes jokaisen ihmisen nimiä, koska näitä nimiä on niin paljon ja mun kielen niin kuin akkuvirta loppu alkaa oikeasti loppumaan tässä vaiheessa jo. Siis tosiaan tehtiin ihan eri tyylillä, ihan eri meiningillä. Nyt tapahtuma alkaa olla niin kuin siinä ja toivottavasti te tulette seuraamaan niin kuin meidän muita tapahtumia ja toivottavasti pääsitte kaikkiin festareille, koska se on sitten sellainen homma, että tää on vasta pikku makupala suussa ja jopa Jokivarren VPK olisi valmis tulemaan Kalajoella asti. Nimmarit on periaatteessa tehty, joten se homma on varma, jos jaksetaan vetää ja jaksetaan vääntää. Kiitos oikein paljon kaikille ja mehän jatketaan vielä cruisingia, joka näkyy ainoastaan meidän sitten sosiaalisessa mediassa, joten seuratkaa meitä, tykkäätkää meistä. Ja osallistukaa meidän tapahtumiin. Pyritään niitä aina tehdä ilmaista tapahtumia, mutta festarit se on sitten niin kova juttu, että silloin siitä maksetaan. Mutta silloin homma ei kadota. Joten mä kiitän teitä oikein paljon. Jos on jotain ongelmaa, sanokaa henkilökohtaisesti, niin tästä tehdään vaan parannuksia. Mutta tähän asti ei ole vielä tullut huono palautetta. Alku on aina huono. Mutta loputulosta seurata vasta lopussa. Näin se vaan on. Kiitos. Gotta let out the beast. Revolutionary, gotta let out the streets. Locked in a cage, I'ma let out the. Wake up, get out the sheets. We came for one man, forget my peace. You take the west, I take on the east. I'ma put him in a cage, never let out the.